No niin, tää on tämmönen ilmoitusvideo. Niin mä sanon nyt mitä tässä kanavassa tehdään ja mitä tähän kanavaan tulee. Eli tähän kanavaan tulee enimmäkseen pelailuvideoita. Ja jos te tiedätte kuka mä oon, niin mä oon tosiaan Kande, tai Sande, miten se voi sanoa. Niin mullakin on oma kanava, mutta me tehtiin mun hän kaverin kanssa. Ja tää on se eka video. Ja niin, että voitte, eli mä selitän vähän mitä tässä kanavassa tulee enimmäkseen pelailuvideoita yhden mun kaverin Henrien kanssa. Ja oikein nimi on Henri. Ja sitten tulee myös ehkä jotakin infoja tai jotakin spesiaaleja ja jotakin videoa. No, tilaaja voi päästä mukaan. Ehkä, en mä tiedä. Mutta Henrihän voi sitten kertoa vähän lisää sitten joskus tästä, kun mä en oikein hirveästi tiedä. Mutta tää on vaan tämmönen pikkuinen info, että tästä tulee pelivideoita ja sitten tulee sen Henrien kanssa pelailuja ja sitten tulee vielä noita spesiaaleja. Ja tosiaan, jos haluatte tietää milloin tulee videota, niin kannattaa painaa sitä tykkäysnappia ja hupsista. Mutta kannattaa, jos haluatte pysyä ajan tasalla, tilatkaa ja sitten kommentoikaa mitä kaikkea pelejä te haluatte. Henri voi tehdä CSGOta ja me ollaan tosiaan samaikäisiä, ihmettelen miksi Suomi-pojat 0505, koska molemmat on syntynyt 2005, niin sen takia 0505. Mutta se olisi sitten moro!